Nyt niitä on kolme. Oho. Siinä on yksi. Siinä toinen. Ja tuolla kolmas. Tuo voisi melkein olla tuota, näin niin kuin olemattomalla ornitologian tajolla, niin tuo takimainen on emää. Ja no kaksi muuta on sitten niin kuin tämän kesän poikuutta. Että jos sillä on tosiaan niin kuin ollut urospoikia tuossa pahanuhessa, niin se on ajanut ne helvettiin sitten jo. Että ei pääse sukusiitosta syntymään. Sitten on koppeloton niin kuin porukassa. Kaikki sitä näkee.